mä oon aina yrittänyt pitää mun kanavan sellaisen mestana, että kun sinne tulee ja alkaa katsoa mun videoita, niin tulisi hyvä fiilis. Ja että ne videot on sellaisia, että niissä tulee hyvä fiilis. Että niissä ei ole mitään sellaista NS-negatiivista sisältöä. Tai ainakaan mä en nosta niitä silleen esille. Tänään mä kuvaan videon, mikä ei ehkä niin täydellisesti sovi mun kanavan kriteereihin, mutta mulla on semmonen olo, että mun täytyy nyt kuitenkin tästä puhua. Tää on todennäköisesti mun YouTube-historian ensimmäinen ja viimeinen Storytime-video, joten nauttikaa tästä täysin siemauksin. Eräänä kauniina keväisenä päivänä, ehkä noin 2 kuukautta sitten, kun mä tulin Helsinkiin, mä kävelin kadulla. Ihan normaalisti. Mua vastaan käveli semmonen iso joukkio, tyttöjä ja poikia, aika nuori, ehkä jotain mun ikäisiä, vähän vanhempia. Ne huuteli mulle kaiken näköistä, mä en edes muista kaikkea, koska mä oon niin tottunut siihen, että kun mä kävelen jossain, niin mä saatan herättää huomioon ja mulle saatetaan huudella jotain Tuure! Tällä kertaa se, mitä mulle huudettiin, oli vähän erilaista. Yksi tää joukki on pojista huus mulle, että tapa itses. Eli käytännössä se kehotti mua tekemään itsemurhan. Mä menin siinä tilanteessa tosi paniikkiin. Siis mä lähdin nopeuttaa mun kävelytahtia ja yritin vaan nopeasti edetä ja niinku periaatteessa päästä pois siitä tilanteesta. Mut se huutelu vaan jatkuu ja jatkuu. Se oli koko ajan sitä, niinku, että tapa itses tällaista. Niinku, kuinka sairasta? Mulla on tosi hyvä itsetunto, joten sinänsä nämä sanat ei muhu hirveästi vaikuttanut. Paitsi, että no tietysti noita juttuja välillä miettii. Mut enemmän mä oon miettinyt sitä, että entä jos mulla olisikin ollut tosi huono itsetunto? Entä jos mä olisin ollut tosi itsetuhonen? Miettäköhän siitä kaverista olisi ihan oikeasti mahtanut tuntua, jos seuraavan päivän lehdessä olisi lukenut, että 15-vuotias poika teki itsemurhan. Ja se tietäisi, että se on osittain sen syy. Mä en halua puhua tästä pelkästään sen takia, että tapahtui mulle, vaan ihan myös sen takia, että mä en halua, että tätä käy kenellekään muulle. Jos teidän aivokapasiteetissa on edes vähän järkeä, niin teidän täytyy ymmärtää, että te ette voi huutaa toiselle, että tapa itses. Mä en oikeastaan ikinä lue mun YouTube-videoiden tai Instagram-kuvien kommentteja, koska mä tiedän, että 85% niistä kommenteista on vihapostia, missä mua haukutaan, mua arvostellaan. Ja ketä nyt ihan oikeasti jaksaa lukea itsestään pelkkää paskaa? Mä voin oikeasti kokemuksen syvällä rintaäänellä sanoa, että jos lukee itsestään koko ajan pelkkää paskaa, haukkuja, niin niihin rupeaa jossain vaiheessa uskomaan. Alkaa uskomaan siihen, että on ruma. Alkaa uskoa siihen, että susta ei ole mihinkään. Jos sulle koko ajan sanotaan silleen. Mä tiedän, se on ihan super vaikeeta, mutta yrittäkää laittaa ne toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. Mä oon oppinut tekemään sen, mutta siihen meni tosi paljon aikaa. Ja vaivaa. Eiköhän tässä nyt tullut kaikki tämän videon pääpointit esille. Ja mä voisin oikeastaan lopettaa tän yhteen lauseeseen. Puhu muille niin, kun sä haluut, että ne puhuu sulle. Noni, ei kai tässä mitään. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja jos tykkäsitte, niin painakaa peukku ylös ja kommentoikaa alas. Mut kommentoikaa asiallisesti, jos te yhtään mitään tästä videosta opeitte.